Kiitokset Ralfille tästä melkoisen hyvästä aasinsillasta. En ehkä tällä tietoa vielä itselle kunnia tuosta noin niin kuormitusvähennyksestä ota, mutta muutenkin niin tosi kunnia olla tässä puhumassa. Täällä on monta omaa opettajaa oikeasti tässä paikalla ja ollut puhumassa tänään, jotka on opettanut tämmöiselle Rovaniemen tytölle niin näistä rannikkovesien asioista oikeastaan kaiken, mitä tiedän. Et tosi hienoa olla tässä. Ja tosiaan minun teemana oli tänään tämä tiedosta toimeen ajatus. Ja esimerkkinä jätevesineuvonta, mikä nyt on ollut minun viime vuosien tämmöinen päätoimi, mitä olen yhdistyksessä tehnyt. Muiden yhdistyksen ihmisten kanssa ja ajattelin tämmöisen ihan pienen johdannon tähän tehdä, että mistä on kysymys. Eli vesivessasta ja sakokaivosta hyvin pitkälti varmaan kysymys. Eli 1900-luvun alussahan Helsingissä on käyty taistelu kuivakäymälän ja vesikäymälän välillä. Eli että minkälaisia tämmöisiä saniteettilaitteita otetaan käyttöön. Ja vesikäymälä on siellä eräänlaisen erävoiton silloin ottanut. Ja siitä johtuen niin 50-60-luvusta eteenpäin vesivessoja on tullut tuonne haja-asutusalueillekin ja alkaneet yleistymään. Ja 60-luvulla sitten on ensimmäisiä vaatimuksia myöskin näille vesikäymälällisille kiinteistöille annettu jätevesien suhteen, että ei pelkästään isoille puhdistamoille, mutta myös pienille. Eli jos vesivessa oli, niin tarvittiin sakokaivo myös kiinteistöllä. Ja tässä vuosien mittaanhan on terveydensuojelulain myötä ynnä muuten kunnat ja kuntien viranomaiset vaatineet tiukempaakin puhdistusta 80-luvulta eteenpäin. Ja 2000-luvulla on ympäristönsuojelulakiin sitten tavallaan päivityksenomaisesti tuotu nämä paikalliset säädökset sitten vähän niin kuin valtakunnallistettu tätä kautta. Eli ajatuksena on, että myöskään haja-asutusalueella ei pilaantumista saisi aiheuttaa jätevesillä. Ja ympäristönsuojelulain nojalla on annettu tämä niin kovasti parjattu ja puhuttu jätevesiasetus 2004 vuonna, jota on muutettu pariin otteeseen ja jossa annettiin sitten puhdistus- ja dokumentointivaatimukset. Ja ajankohtainen aihe siinä mielessä, että tänä vuonna taas ollaan päivittämässä koko pakettia. Eli niin kuin tässä jo aikaisemminkin mainittiin, niin sekä ympäristönsuojelulain pykälät että tämä itse asetus, niin se ollaan muuttamassa tänä vuonna ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että puhdistusvaatimus ei ole poistumassa, mutta siirtymäaika poistetaan valtaosalta kiinteistöstä, eli pitäisi puhdistaa, mutta ei tarvitse toteuttaa jäteveden käsittelyn parantamista vasta kun sitten kun suurempia remontteja kiinteistöillä tehdään. Länsi-Uusimaa niin kuin haja-asutuksen kannalta toiminta-alueena on mielenkiintoinen. Eli tässä näkyy meidänkin yhdistyksen toiminta-alue. Hangosta Karkkilaan, Kirkkonummelta Raaseporiin ulotutaan. Ja meillä on tosiaan tämä mainittu rannikkoalue ja nämä hienot järvet ja joet, mitä meillä on tällä alueella. Ja sitten se erikoispiirre, tuo salpausselkä, mikä juoksee tuossa tuon alueen läpi, joka muodostaa sitten paljon pohjavesialueita, joista me saadaan hyvin pitkälti meidän juomavesi. Niin luonnon olosuhteilta on tosi hieno ja herkkä alue. Ja täällä asustaa viemäriverkoston ulkopuolella niin ihmisiä noin 40 000 kiinteistöllä. Eli meillä on tosi paljon asutusta näiden 8 kunnan alueella, jotka ei ole liitetty viemäriverkostoon. Ja ELY-keskuksen arvion mukaan näistä noin 10-20% voisi olla liitettävissä vielä verkostoon. Eli hyvin paljon on jäämässä myös viemäröinnin ulkopuolelle tällä alueella. Ja myös erityistä on se, että meillä on paljon vanhaa asutusta, millä tarkoitan sitä, että on rakennettu hyvissä ajoin ennen kuin on alettu ehkäpä kaavoittamaan. Eli ei ole tavallaan pystytty sillä tavalla suunnitelmallisesti sitä vesihuoltoa sitten sinne suunnittelemaan. Ja on kyläkeskittymiä, joilla voisi olla järkevää viemäröidä, mutta se ei ole ehkä taloudellisesti enää tässä kohtaa mahdollista. Ja sitten mikä on erityistä tällä alueella, että jätevesijärjestelmätyyppien skaala on hyvin laaja. Eli täällä on pariakymmentä hyvin yleistä erilaista jätevesijärjestelmätyyppiä hajallaan ympäri alueen. Ja,
joten tämmöistä niin kuin yleisluontoista neuvontaa ja tiedotusta tästä asiasta on tosi vaikea järjestää. Asukkaat kokevat jätevesiasioiden olevan hyvin tuttuja, vähintäänkin hieman tuttuja, että he tuntevat näitä asioita internetin ja perusteella ja tiedotusvälineistä lukemalla ja kunnan viranomaisten kertomana. Mutta käytännössä sitten niin sellainen hyvin juureva tieto niistä omista järjestelmistä ja siitä, että mihinkä ne riittävät, niin on aika huonoa. Et siellä ihmisillä on tekemättä selvityksiä niistä jätevesijärjestelmistä, ei käytännössä tiedetä välttämättä, että mitä järjestelmiä siellä on, tai jos kuvitellaan tietävän, niin monesti puhutaan väärillä termeillä, että sekoitetaan, onko umpisäiliö vai sakokaivo, ja onko imeytyskenttä vai maapuhdistamo. Ja sitten tämä huoltoasia on aika tuntematonta. Eli ajatellaan, että tuommoinen jätevesijärjestelmä pitäisi toimia huoltamatta. Eihän sille ole tarvinnut tehdä 50 vuoden aikana mitään huoltoja. On myös liikkeellä paljon vääriä käsityksiä vaatimuksista. Eli hyvin yleisesti on ymmärretty näin, että valtiovalta vaatii jotakin, joka maksaa 10 000 euroa ihan jokaisella kiinteistöllä, ja että tämmöiset järjestelmät, mitä vaaditaan, niin ne ei oikeastaan edes toimi, eli puhdista sitä jätevettä. Eli tämmöisiä on tässä reilun 10 vuoden aikana päässyt syntymään. Ja lisäksi on yllättävää asukkaiden keskuudessa, että tämmöinen ympäristömyönteinen asia kuin jätevesijärjestelmän uudistaminen, että se olisi luvanvarasta. Että tässä on aika paljon tällaista epätietoisuutta tässä asiassa. Mutta kuitenkin lähtökohtaisesti asukas haluaisi tehdä oikein. Ja nämä asiat, varsinkin tällä läntisellä Uudellamaalla, niin meidän kokemuksen perusteella asukkaatkin pitää niin kuin ympäristön siisteyttä ja hygienisuutta niin kuin korkeassa arvossa ja myöskin vesistöjen puhtautta. Ja halutaan tehdä niin kuin nämä jätevesijärjestelmäratkaisutkin oikein ja oikealla tavalla. No, jätevesineuvonnan tavoitteet on siis vähän herätellä tätä jätevesiasiaa kohtaan kiinnostusta, lisätä oikeata tietoa ja toisaalta vähentää näitä väärinkäsityksiä, korjata vanhoja käsityksiä, mitä on liikkeellä, ja sitten lisätä käytännössä tätä asukkaiden valmiuksia hoitaa se jätevesiasia kunnolla kuntoon. Ei niinkään, että hoputetaan eteenpäin, vaan että tehdään sitten alusta lähtien järkevästi. Ja tietysti tämmöisellä neuvonnalla on myös välillistä ympäristökasvatusta tämmöistä tavoitetta, eli monesti päästään ensimmäisenä kertomaan, että ollaan esimerkiksi pohjavesialueella, taikka kertomaan nykyään jätetään ihan informaatiota lähivesistön tilasta sinne asukkaille. Vähän tästä jätevesineuvonnasta sitten täällä meidän alueella, niin meidän tekemä jätevesineuvonnan taustalla on tosi vahvasti tämä kuntayhteistyö. Ja rahoitus tulee nykyään näistä ympäristöministeriön harkinnanvaraisista neuvonta-avustuksista. Mutta sen verran katsetta taaksepäin, että yhdistyshän on koordinoinut tätä kuntayhteistyötä tässä asiassa niin 2004 vuodesta lähtien, eli yli 10 vuotta silloin, kun se lainsäädäntö tuli voimaan. Ja silloin alettiin tekemään yhteisiä ohjeita ja koulutusta, verkkotiedotusta. Ensimmäiset yhteiset verkkosivut oli puhelinneuvonta ja tosi paljon kierrettiin tämmöisissä yleisötilaisuuksissa pitämässä semmoista yleistä niin kuin informaatiota. Ja silloin rahoitus tuli suoraan kunnilta, eli sillä saatiin noin puolipäiväinen koordinaattori muutamaksi vuodeksi. Ja ensimmäisen kerran tämmöisen hankkeen muodon tämä toiminta otti silloin 2007, kun saatiin Uudenmaan liitolta maakunnan kehittämisrahoitusta tämmöiseen hankkeeseen, kun tämä ei ole sen hankkeen virallinen nimi, se oli hyvin pitkään monimutkainen, mutta jossa kuitenkin tavoiteltiin vesiosuuskuntien niin kuin edistämistä ja kiinteistökohtaisen jätevesisuunnittelun kehittämistä. Ja tämän hankkeen aikana laadittiin myös tämmöinen kuntien yhteinen hajajätevesistrategia vuoteen 13, eli silloisen siirtymäajan loppuun asti. Sen ajatus oli antaa suuntaviivat sille yhteistyölle, mitä tehdään, ja,
Ja sen myötä myöskin sitten yhdistyksessä otettiin käyttöön tämä kuntien vapaaehtoinen lisäjäsenmaksu, jolla alettiin rahoittaa näitä hankkeita sitten se oman rahoitusosuuden osalta. Ja tämä hanke sai 2009 siinä mielessä jatkoa, tietysti oli ihan eri hanke, mutta noin käytännössä, niin jolloin me päästiin niin kuin pilotoimaan tätä, että päässäänkö kiinteistöillä asti pyytämään neuvoa, eikö antamaan neuvoa. No, joskus me pyydetäänkin neuvoa. Mutta eli tuohon astihan me oltiin tehty hyvin yleisluontoista neuvontaa, eli näitä yleisötilaisuuksia, toritapahtumia, sellaisia, missä voi ihminen voi soittaa ja selostaa tilanteen, mutta paikan päälle me ei yleensä pystytty käymään. Mutta tässä me päästiin sitten pilotoimaan se, että miten me voitaisiin tehdä tämmöistä jalkautettua neuvontaa. Ja siitä syntyi meidän kartoitus- ja neuvontakäyntien toimintamalli, jota me edelleenkin sovelletusti käytetään. Vielä 2011 vuonna, jolloin valtakunnallisesti pilotoitiin tätä jätevesineuvontaa, niin me vielä silloin jouduttiin turvautumaan Uudenmaan liiton rahoitukseen. Mutta sitten 2012 vuodesta lähtien me ollaan sitten saatu tätä ympäristöministeriön harkinnanvarasta neuvonta-avustusta, jota Uudenmaan ELY-keskus sitten meille jakaa. Ja nykyään sitten meillä on myöskin tämä kuntien uusi strategia tuohon vuoteen 2021 asti voimassa. Ja hankkeesta ehkä vielä sen verran, että tämä on toki poikinut myös muita hankkeita, esimerkiksi tämä HARA-hanke, joka on alan osaajien yhteistyö, mitä meidän yhdistys ihan valtakunnallisesti koordinoi. No, jätevesineuvonnassa on tosiaan paljon keinoja. Mainitsinkin just nämä painetut materiaalit ja verkkosivut ja yleisötilaisuudet, mitä meillä silloin toiminnan alusta asti on tehty. Mutta tämä kiinteistökohtainen neuvonta on se, mistä ajattelin tässä enempi nytten puhua. Eli käytännössä meillä tehdään tällä tavalla, että kartoitus- ja neuvontakäyntejä kohdistetaan kuntien kanssa valituille herkille alueille. Ja tähän päivään mennessä me ollaan käyty kartoitettu reilusti yli sadan tämmöisen erityisalueen tilanne. Eli tässä kartalla näkyy viime vuoden tilanne siitä, missä alueella ollaan liikuttu ja missä on annettu neuvontaa. Eli ajatuksena on lähestyä näitä kiinteistöjä systemaattisesti, käydä sillä kyseisellä alueella systemaattisesti läpi mahdollisimman moni niistä sen alueen, vaikkapa jonkun ranta-alueen kiinteistöistä. Ja kartoitusneuvontakäynnit tehdään yhdessä sen asukkaan kanssa, joka on käytännössä siis kiinteistön haltija. Ja tämmöisiä alueita on yleensä tosiaan pohjavesialueet, ranta-alueet, tiiviisti asutut alueet. Me yleensä käytetään tämmöistä nuohoja tekniikkaa, että me lähdetään asukkaille niin semmoinen kirje, että me oltaisiin tulossa tuona päivänä kello tämä ja tämä, että jos tämä käy, niin ei tarvitse mitään tehdä, mutta jos haluatte siirtää tai perua, niin sitten voi olla yhteydessä. Ja kiinteistökäyntihän peruuntuu myös, jos ei siellä ketään ole paikalla, että mahdollisimman matalan kynnyksen lähestymistä me ollaan tässä harjoitettu. Siellä itse käynnillä sitten niin me haastatellaan sitä asukasta, siitä kiinteistön käytöstä ja veden käytöstä. Tilanteethan vaihtelee tosi paljon, joten se on perusteltua käydä aika perusteellisesti myöskin läpi, varsinkin vapaa-ajan asutus, siellähän on käyttöä laidasta laitaan. Sitten me selvitetään jätevesijärjestelmän rakenteet siellä maastossa. Yhdessä yritetään aktivoida myös asukasta, että he tutustuisivat omaan järjestelmäänsä, oli se kuinka vanha ja huono tahansa tai hieno, niin käydä läpi sitä heidän kanssa. Kurkataan kaivoonkin asti, tämä voi jollekin asukkaalle olla ihan hirveän epämiellyttävä, mutta sitten kuitenkin kauhean opettava kokemus, kun näkee, että eihän ne vessavedet mihinkään kadonnutkaan, vaikka ne sieltä pytystä lähti vetämällä menemään. Etitään purkupaikat, joita yllättäen ei ole aina niin helppo löytää, mutta kyllä sieltä yleensä aina jostakin maastosta sitten jonkinlainen purkupaikka löytyykin, kun oikein etsitään. Talousvesikaivopaikana tämä keskustellaan siitä, että minkälainen on veden laatu ja onko sitä mahdollisesti selvitetty. Tiedot kirjataan muistiin. Meillä on tämmöinen nelisivuinen lomake,
joka täytetään ja asukas saa sitten neuvot sekä suullisesti että kirjallisesti sekä huoltoon liittyen että tähän mahdolliseen uudistamistarpeeseen. Meidän on tarkoitus antaa mahdollisimman havainnollisia johtopäätöksiä, eli meillä on tämmöinen liikennevalojärjestelmä, missä me sitten kerrotaan asukkaalle, että mikäli on semmoinen ihan akuutti tapaus, että esimerkiksi pelkät saostuskaivot, niin että silloin on tämä uudistamistarve hyvinkin kiireellinen siinä mielessä, että tähän asti on ollut sitten tämä siirtymäaika siihen voimassa. Ja sitten taas, jos järjestelmä on kunnossa, niin ikään kuin palkitaan tämmöisellä vihreällä johtopäätöksellä. Ja neuvontatyössä tulee vastaan erilaisia järjestelmiä, luonnonolosuhteita, ihmisiä eri elämäntilanteissa, on suruja ja iloja, mitä siellä neuvojen kanssa ihmiset jakavat. Ja meillä on joskus kiitelty sitä, että kuinka neuvojat on sitten tuonut vaikka iäkkäänkin henkilön niin kuin arkeen sellaista vähän piristystä, että kerrankin joku tulee juttelemaan vaikkakin vaan vessa ja sakokaivoasioista, mutta ilo se on pienikin ilo ilmeisesti. Tämä kertoo siitä vaihtelevuudesta tämä, eli minkälaisia eri järjestelmätyyppejä. Siis järjestelmätyypin sisällähän voi olla vielä eri kokoisia ja eri ikäisiä järjestelmiä, mutta tämmöisiä tyypittelyjä, jos yritetään, eli tämä sakokaivo, mikä on 60-luvulta asti niin vaadittu, niin se on noin joka kolmannella meidän kiinteistöllä edelleenkin ainoana järjestelmänä. Mutta toiseksi yleisin on sitten tämmöinen umpisäiliö vessavedelle ja maahan imeytys sitten harmaalle jätevedelle. Tämä on paljon alueellisia eroja, mutta täällä meidän alueella niin kuntaviranomaiset on varsinkin 80-luvulta eteenpäin niin saattanut vaatia tämmöistä. Mutta nämä uudemmat järjestelmät, kuten vaikkapa laitepuhdistamo, joka on tämä, niin kuitenkin aika harvinaisia vielä. Ja tämä uudistamistarve, että jos muistatte nuo koodit, värikoodit tuolta aikaisemmin, niin tässä näkee suurin piirtein, miten on vuosien myötä mennyt. Täällä on 2009 vuodesta 2015 niin kuin tämä jakauma, että siellä noin joka kolmas on tämmöisessä akuutissa uudistamistarpeessa. Ja sitten meillä on tämmöisiä vähäisiä jätevesimääriä, eli noin puolet kesämökeistä, vapaa-ajan asutuksesta on edellään kantovedellisiä, niin heillä ei sitten mitään puhdistusvaatimusta olekaan. Sitten jonkun verran näitä nykyiselläänkin kunnossa olevia järjestelmiä. Sitten on näitä keltaisia, jotka on eli kaarensa loppupäässä olevia järjestelmiä tai semmoisia, joissa on pieniä parannuksia tehtävänä. Eli hyvin samanlaista tulosta on vuodesta toiseen saatu kuitenkin suurin piirtein, että alueellista vaihtelua toki on paljon, että jos me katsotaan, minkälaisia eri kyliä meillä on, niin esimerkiksi Raaseporin Kullaanjärvellä niin valtaosa vapaa-ajan asutusta niin on edelleen kantoveden piirissä, niin siellä ei välttämättä tätä uudistamistarvetta niin hirveästi olekaan, kun taas sitten Lohjalla on tämmöinen alue kuin Fakki, jossa sitten ihan lähes kaikki olivat sitten sakokaivon varassa ja uudistamistarvetta oli paljon, että kuvaavaa sitten, tämä on sekä pohjavesialuetta että ranta-aluetta, mutta myöskin lähes kaikki näistä asukkaista olivat ikävapautuksen piirissä, eli heidän ei tarvitse sitten sitä järjestelmää myöskään uudistaa, ellei jotakin akuuttia ympäristöhaittaa siellä havaita. No, kartoitusneuvontakäynnit niin olen tavoittanut jo lähes 6000 kiinteistöä täällä meidän alueella. Ja meillä on siis kerääntynyt aika paljon dataa siitä, että mikä se tilanne tässä jäsenveden käsittelyssä on. Ja me ollaan koottu sitä erilaisiksi paketeiksi, me ollaan koottu sellaista vuosittaista tilannekatsausta ja sitten jokaisesta alueesta tämmöinen A4-kortti, että minkälainen se tilanne sillä hetkellä oli, kun me käytiin. Nämä kortit esimerkiksi meillä nettisivuilla ihan katsottavissa, että sekä asukkaille että muille toimijoille niin saa käydä katsomassa, että ihan julkista tietoa, siellä on kenenkään henkilötietoja mukana, niin voi katella. Ja kunnille sitten toimitetaan, mikäli asukkaalle on ok, niin myöskin yksityiskohtaisia tietoja, että sielläkin sitten se tieto karttuu, että mikä on tilanne. Ja tämä kartoitusneuvontakäyntien toimintamalli on käytössä ympäri Suomen, eli varsinkin nämä jässi- ja jätevesihankkeet, joiden kanssa tehdään paljon yhteistyötä, niin
käyttää tätä samaa toimintamallia. Käytännössä me koulutetaan heidän neuvojat ja sitten käytetään samaa materiaalia näillä eri alueilla. Palauteneuvonnasta on hirveän positiivista. Totta kai meillä on myöskin änkyröitä mukana aina niin kuin kaikessa, mutta tämmöinen ne änkyröinnit ei yleensä kohdistu siihen neuvontaan, vaan tähän asiaan. Ja tosiaan, niin kun meidän tavoite on antaa semmoista hyvin, hyvin yksilöityä tietoa asiakkaalle, niin se monesti onnistutaan siinä. Palautetta pyydetään säännöllisesti ja otetaan vastaan ja tietenkin suunnataan meidän toimintaa paremmin sen mukaan. Toimenpideluvissa meillä ei vielä näy meidän neuvonta, eli 2009, jolloin me ollaan aloitettu neuvonta, niin on tässä. Eli täällä on kunnista kerätty toimenpidelupien määrät liittyen hajajätevesiin, niin silloin siitä lähtien on tapahtunut kauhea alamäki. Ja nyt mä en ota myöskään tätä omalle kontolleni ihan suoraan, koska tässä kävi semmoinen, että tämä nousu johtui pääasiassa näistä aggressiivisista markkinoitsijoista, joista on paljon kirjoitettu myöskin. Eli tehtiin niin kuin semmoista puolipakkokauppaa sitten jätevesijärjestelmillä. Ja sitten täällä tuli 2009-10 semmoinen tosi kova keskustelu sitten lainsäädännön muuttamisesta, joka vähensi sitten näitä toimenpidelupien määriä. Tuossa kun 2011 viimeksi lainsäädäntö muutettiin, niin sen jälkeen on semmoinen hienoinen kasvu ollut noissa toimenpideluvissa. Et meidän niin kuin lähtökohta on se, että neuvonnan vaikuttavuus näkyisi ennen kaikkea asenteessa ja sitten valmiudessa näihin toimenpiteisiin ja siinä, että ne toteutukset tehdään laadukkaasti, ettei tehdä mitään sellaista sutta ja sekundaa. Ja että tämä vaikutus tulee todennäköisesti viiveellä. Meillä on semmoinen 3 vuoden teoria, että sitten kun on 3 vuotta mennyt käynnistä, niin on keretty, ihmiset on kerennyt niin miettiä, että meille monesti soitetaan ja me tsekataan. Ihmiset soittaa, kun on niin kuin myöhemmin, niin siitä on monesti ollut se noin 3 vuotta, että sitten ne alkaa uudestaan sitä kaivaa sitä tietoa. Neuvonnassa on yhtä sun toista haastetta. Lainsäädäntö nyt on ehkä se kaikista suurin. Ja sitten toinen on tämä ympäristövaikutuksen niin sanottu näkymättömyys, eli sitä on tosi vaikea havainnollistaa. Ja siitä ei oikeasti ihmiset niin kuin tiedä, että se mikä ei näy, niin sitä ei haluta myöskään tunnistaa eikä nähdä. Ja sitten on paljon tulkinnanvaraisuutta. Sitten tämä, mistä puhuttiin, mitä Yrjökin mainitsi, että valtakunnan median viesti on tosi erilainen kuin tämä meidän paikallinen ja myöskin hyvin erilainen kuin mitä asukkaat sanoo. Eli Hesarin juttu ei ehkä heijasta sitä itse ainakaan meidän asiakaskunnan näkemystä näistä asioista. Sitten tietenkin haasteena on neuvontahankkeiden katkonaisuus, kun kerran tai aina vuosi eteenpäin saadaan sitten rahoitusta mahdollisesti. Ja sitten ehkä tämä tämmöinen kokonaisvaltaisuus tässä vesienhoidossa ja vesihuollossa ja sen käytännöt, niin totta kai meihin vaikuttaa se, että maataloutta ei ole saatu ja sen päästöjä niin kuin kuriin, ja se varsinkin paikallisesti on tosi, tosi tärkeä juttu. Mitä sitten jatkosta, niin tämä on täyttä spekulointia. Nyt kun tämä lakimuutos on tulossa, niin kysymys kuuluu, loppuuko neuvontakin, eikö sille enää ole tarvetta, kun ei ole vaatimuksia. Toisaalta, onko niin, että neuvonnan tarve korostuu, kun ei ole sitä pakkoa ja sitä aikarajaa. Ja sitten mikäli neuvontaa tavalla tai toisella varmaan kuitenkin jatketaan, niin siinä varmasti nousee tärkeämmäksi sitten havainnollistaa näitä ympäristövaikutuksia, tehdä näkyväksi niitä näkymättömiä asioita. Ja sitten tämä, mikä on ihmiselle tärkeää, niin sehän on tietenkin aina minä itse, niin silloin se paikallistason korostaminen, niin se pitää varmastikin ottaa huomioon. Ja ainakin itse näkisin, että semmoista kokonaisvaltaisempaa lähestymistä juuri siellä paikallistasolla varmastikin tarvitaan. Eli katsoa kokonaisuuksia, sen oman järven tilaa ja siihen vaikuttavat tekijät, minkälainen osuus tässä haja-asutuksen jätevesillä sen suhteen on. Meillähän on paljon tämmöisiä kehittämishankkeita nyt tulossa. Esimerkiksi tämä Village Waters, joka on jo meneillään, niin siellä me ollaan saatu nyt automaattimittari sellaiseen järveen, jossa ollaan tekemässä uudistus, eli laitetaan viemäriverkostoon 10 kiinteistöä kiinni, niin saadaan mahdollisesti jotain dataa, että miten se rakentamistyöt tai tämä parannus sitten vaikuttaa. Ja sitten myös digitalisaatio varmaan tuo jotain uutta tähänkin asiaan. Ja sen
osalta me ollaan mukana tämmöisessä kehähankkeessa, jossa niin kuin tiedonhallintaa vesistä niin koitetaan parantaa. Mä ehkä toivon, että tämä minun esitys korosti tätä yhteistyön merkitystä ja toimi jollain tavalla osoituksena siitä, että kuinka yhteistyöllä voidaan saada konkreettisiakin asioita tapahtumaan. Et silloin kun 10 vuotta sitten itse aloitin työt yhdistyksessä, niin sellaista asiaa tai työsarkaa kuin neuvoja ei ollut olemassa. Ja nykyään se on kuitenkin ihan yksi olennainen osa tätä jätevesiasiaa, että meillä on neuvoja ympäri Suomen. Niin kylläkin määräaikaisesti, mutta kuitenkin töissä. Kiitokset tässä kohtaa.